taas repi kaksin käsiksi. Nyt syötä. Siinä olisi ollut keskellä, kun olisi äsken. Niinpä. Katko. Anna nyt vittu Urpo se saatana pallo. Siinä olisi ollut paikka, kun olisi antanut. Ei helvetti, missä se Vaikka nyt aivo. kulma tuli, mutta siinä. Missä se aivo? Yksi tippi tuossa. Eikä ei ole tarvinnut tipatakaan, kun olisi antanut vaan sinne maata pitkin. Niin, mennä vaan. Kovaa! Nyt jos menee päädystä. Ohi. Pitkä heitä, pitkä vittu. Pitkä nyt kun ei vaan tajuaa sen. 8 minuuttia. Näin. Toi ei osaa yhdellä kautta. Se ei osaa antaa. Ota. Ei tarvinnut. Peliä, vauhti, aikaa! Se on vaan just niin kuin katsoo, niin se olisi käynyt suoraan samaan. Olisi sieltä kasasta. Yritti kääntyä niin tänne viisaaseen suuntaan. Turha. Niin, ei kannata. Mä menetän. Menetti. Iitu taas vähän leikosti, ettei kukaan. Ton paha. Ton paha. Älä jää pyörimään. Nyt se menee sen kautta, pitää olla nyt tänne toisella kautta. Meillä ei mennä kaikkia sinne. Oi kauheeta. Aha. Sitten se ei kerran siitä. Menetä sitä, kun laitat sitä alas sinne. Se antanut sit tohon. Niin, kun on tuki siinä vieressä. Joo. Tää ei koko ajan tuolla samaa. Meitä. No niin. Syötä. Ei tää poika syö. Liikuta! Niin. Se pitää mennä taas meni. Pelataan tänne päin sen takia, kun Tomi ei syö. Joo. Mennään tekee maali. Onneksi osu. Vähän näytti, ettei kyllä juosta niinku täysin. Ei se kun se on. Se ei syötä, kun tuon. Ei kärkki lähelle! Loistaa vaivalla. Peitä!
Tomi lähe! Hyvä. Ei, kun meni sekaisin taas. Ai. Hyvä alle Nene! Amena. Katuko ne Tomi jää. Ainakin nää näytti aina. Kaikessa saa just Saattoi ehkä vähän osua. Niin, kato nostaa kantapäät. Hienoa paljon. Nyt vois vetää niinku kunnolla. Niille asti. Niin, sit on jotain mahdollista. Mutta ei tuonne mokelle. Niin. Pitkä maali! Mene! Nyt. Ei, tee. Oi! Kauhea säkä, mutta tuli kuitenkin. Pallo meni maalille, niin se on heti. Se pomppi ja se meni sinne, missä se riittää. Se on siellä. Se kaverillakin paske housussa. Se on niin säkä, kenen jalkaan. Niin ja kimpoilee se joukkue, kato, se pallo vaan on siellä. Jos se jää tänne, niin... Se oli hyvä peli. Oli. Ja sitten Aika! näytti kauhealta säälingiltä, että osuu kukaan vai eikö osu, mutta kyllä se yleensä menee niin päin, että se hyökkäävä joukkue siinä aina yllättäen vaan osuu siitä. Niin, mutta usein se niin käy. Meni vähän kesken. Se on ihan oikein. No niin, säkin. Pitääkin kestää. Oi, pidä. No nyt oli hyvä tiputus. Hyvä! Nyt oli viisaasti pelattu. Ohi. Läpi! Tomi on Ohi paitsi jo. ite. Vittu kun päin kuljetetaan. Siitä olisi vaan mennyt ohi. Niin. Ja sinne väärään päin. Vittu. Vaihtoo se saatana siellä. Nyt rävättää kentälle, niin se on parempi kuin toi perkele Matti. Tehän on kaikki tuolla. Päälle vaan, ei jalat! Hyvin meni. Taistele se. Nyt nurkkaa vaan kun aika se menee vaikka ajan pois sieltä. Noin. Tee toinen. Ei karkas! Karkas! Aina et se kaveri. Se osuu vissiin, en tiedä mikä siinä on. Eihän. Mistä to? En mäkään tiedä. Pallohan se osuu siihen. Pallohan se osui ja kiersi, sitten se on sen jälkeen se tuli se törmäys. Ei se nyt enää Tomin vikaa. Kova! Toinen nopea isku. Mä ajattelin, että se olisi ollut lähellä, että se olisi osunut siihen. Annas pussi vielä tänne päin. Nyt kun nää joutuu hyökkäämään. Pitää aulla. Niin totta kai ne joutuu nyt oikein nyt meillekin, jos ei toi Joonas hoida. Lari on ihan muissa maailmoissa. Nurkkaa vaan se. Oi just. Uutta suoleen. Ja nurkkaa aiku hyvä. Vitut ollut kun takaa lähti ihan selvästi. Meillä lähti oikeesti tuolta takaa. Niin kun kato taktinen vaihto vielä, että saadaan kato aikaa menemään taas puoli minuuttia. Nyt kannattaa kävellä hitaasti. Mitä? Nyt ei tarvi juosta. Niin, nyt saadaan kato. Vaikka tästä tulee lisää aikaa, mutta ei sit koskaan tule niin paljon kuin tää kauan tää kestää tää. Tämähän oli ihan taktinen. Mutta se ei vaan uskalla enää vaihtaa. Joku piti keksiä. Tää oli viisasti. Aika! Tässä meni melkein minuutti. Niin, ja jos se puoli minuuttia antaa lisää, niin on aina voittoa. Tästä ei tiedä oikein aina yhtään, voi antaa 10 minuuttia. Se on niin hölmö ollut se puoli.
Vittu kun on antanut mennä päästä yli, se on ollut minuutti. Eiks niin? Onneksi Samu on nopea. Antaa jatkaa. Pelaa. Vie nurkkaa! Vittu saatana, oot vienyt sen tonne nurkkaan. Pidä siellä varttissa. On myöhä Matti taas satana vartin myöhässä. Ja mä ei menettää vielä tossa. No onneksi tuli kaveri. Älä keskelle nyt vaan menetä. Oi. Kävi vähän tuuri. Nurkkaa se pallo nytte. No nyt nuri. Kato, nyt lähti. Hyvä oli. No joo, aikaa meni ainakin, vaikka mä olisin vienyt sen tonne kulmalipulle. Mä olisin seisoskellut siellä loppupeli. Häviää joka pallon saatana. Mistä ei enää koko ajan menetä. Nyt pitää ottaa, ei. Ihan joka pallo häviää. Pidä. Ylöspäin, ylöspäin, ylöspäin vaan. Just noin, ja sitten nurkkaa. Oi, viisaasti pelaa. Se on osuttava. Pettää vaan, just loistava se. Ja nyt älä muuholi. Niin, nyt voisi... Samu mene. Yritti maalia vittu tuolla tyhmänä. Aika! Järkeä kun aika on vähän! Nurkkaa vaan. Osu. Oi. Tomille nurkkaa. Keskellä nurkkaa pitäis vaan laittaa ne pallot nyt joka kerta. Osu. Vittu kun ei saa kauemmaksi. Meni omalle kummin. Oi, nyt oli hyvä. Nyt järki. Ei kun maali Järki vai kiire. Nyt pidä siellä nurkassa vielä vittu pallon sinne lipulle. Just sinne. Vielä sitä voi pitää. Muni vaasin tolleen muuten. Niin nyt se antoi kortin siitä aikaisemmasta tuolta. Aikaisemmasta sen kortin. Se mikä oli tuo kauan sitten tuolla laidassa se. 3 minuuttia jo yliaikaa, tuomari. 3 minuuttia 20 sekuntia. Lukas on ollut aika hyvä. Ei saisi hävitä. Ja menee. Yeah!